on pakkasen Arttu, morjesta. Tuntuuko sinusta, että et pääse jossain liikkeessä oikeaan asentoon? Tai et kiristää vapaa-ajat tai loukkaannut liian usein? Syynähän tähän voi olla huono liikkuvuus. Sillä melko hyvä liikkuvuus, palaudutaan nopeammin ja ehkäistään niitä loukkaantumisia paljon tehokkaammin. Voi olla päässä siihen oikeaan liikerataan. Kyykky, se on monelle tosi hankala juttu. Ja nyt mennään katsomaan pari liikettä. Ja sä voit samanaikaisesti lisätä sun liikkuvuutta sekä kasvattaa lihasvoimaa. Eli näitä liikkeitä voit tehdä joko alkulämmittelyn yhteydessä tai ihan itse treeninä, treeniliikkeinä. Joten ei muuta kuin mennä katsomaan. Tykkäsit ja toivottavasti tästä oli apua niin se sun oma treeni ja hyvinvointiin. Ja vaikka arkeen tai urheilusuoritukseenkin. Jos tykkäsit, niin peukut ylös. Yeah. Ja muista, ja alhaalla näkyy mun nettisivu. Siellä voi käydä kurkkailemaan, mitä siellä tapahtuu. Ja muuta kuin seuraavan kertaan. Se on morjesta.